tiedotusvälineistä kuuli tämmöisestä isosta katastrofista, mutta tosiaan ei tiedetty vielä siinä vaiheessa, että siellä on myös suomalaisia. Se meidän hälytyssysteemi oli semmoinen, että oli niinku ihmisiä, jotka hälytti lisää porukkaa omasta ryhmästä. Niin kun mä olin niinku yhden ryhmän hälyttäjä, niin mulle kerrottiin, mikä se on se tilanne. Että vaan mahdollisimman paljon porukkaa ja mahdollisimman äkkiä lentokentällä. Kyllä ihmiset oli kokenut kuvia, sen näki. Ja tuntui, että jotkut tuli aivan niin kuin viimeisellä voimilla. Että ei niin kuin kauheasti uskaltanut sanoa edes tai hehkuttaa yhtään, että tervetuloa kotiin, koska se saattoi olla sitten se viimeinen, että antaa periksi. Ihmisillä ei välttämättä ollut vaatteita ollenkaan. Ja siinä annettiin sitten huopaa ja kaikkea tarjottiin myöhemmin. Sitten meillä oli myös vaatteita siellä, että jaettiin ja syötävää ja juotavaa. Ja sitten oli tietenkin lääkinnällinen puoli. Me niin odotettiin sitä, että sieltä tulee hirveästi just tällaisia puolipukeisia ja yksinäisiä ja semmoisia hädissä olevia, niin siinä ensimmäisessä koneessa mun mielestä oli niin paljon enemmän tällaisia niin kuin omat matkalaukut mukana, että niillä oli kaikki mukana. Sitten seuraavassa oli sellaisia, kelle ei ollut oikeastaan mitään mukana. Et paljon tuli näitä shortsit ja uimapuut päällä ja nehän sai sitten heti siitä fieldit yleensä. Ja se oli kyllä aika hirvittävä kokemus.